Halssilan Kangaslammen maastot juoksulenkillä. Hippatiralla. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään juoksen ja kuvailen. Kännykällä laitoin tuonne nauhoituksen päälle. Okei, eli tervetuloa uuden videon pariin. Joku joskus kysyi YouTubessa, että voisin antaa ohjeita tai vinkkejä juoksuharjoitteluun. En valmenna ketään, varsinaisesti vinkkejä voin antaa mentorina. Ehkä on itteni enempi pitänyt. Eli annan ohjeita siitä, mitä nyt itse on kokenut ja näin poispäin. Mikä olisi vaikka ensimmäinen ohje tai vinkki? Lähde ulos. Lähde lenkille. Nouse sohvalta. Ulos. Mielellään. Sitten vaan tossua toisen eteen. Sitten jos toinen ohje voisi olla etene kunnon mukaisesti. Eli että huomioi se, minkä tasoinen juoksija tai kuntolija oot. Älä vedä liian kovaa sykkeitä. Suosittelen myös seuraamaan. Itellä se on 130 paikkeilla kevyen lenkin syke. Ehkä ettei se hirveästi eroa niinku muillakaan. Semmonen kevyt vahtinen juoksu. Voi tietysti vähän yksilöllistäkin olla, että parikymmentä pykälääkin voi olla korkeampi kevyys lenkkisyke. Tiedän Kangaslampea tässä samalla. Tää on täällä Huhtasuolla. Ja tänne Halssilasta on matkaa semmonen 4 kilometriä. Mutta tosiaan lähde ulos. Ykkösvinkki. Kakkosvinkki. Että riittävän usein. Pidä se säännöllisenä, älä ahnehdi. Riittävän usein, mutta ei kuitenkaan niin usein, että kyllääntyisit. Tai että tulisi jotakin vaivoja jopa sen takia. Sitten perus sitten. Nuku riittävästi, syö riittävästi, eikä huolehdi levosta. Ja jos nyt juoksusta puhutaan, niin tänne muutenkin, että pidän lihaskunnosta huolta. Menettelen vähän, käy tarpeen turvilla, niin vaikka hierojalla. Tällä voi uimassakin käydä tai vesiin juoksemassa. Marjastajia on, niin kuin näkyy, niin liikkeellä. Joo. Pidä huolta lihaksistosta. Sitten jos ne harjoittelu ajattelee, niin pidä riittävän semmonen vauhtiskaala. Välillä reipasta, välillä kevyyttä, välillä ihan vauhtia. No, pitkästä lenkistä puhutaan, että semmonenkin pitäisi olla. Voisi se ollakin viikonloppuna 1,5 kertaa se normaalin lenkin pituinen. Kunto kyllä nousee silläkin, kun lenkillä vaan käy. Sitten sielinen kehittyä haluaa, niin sitten olisi hyvä rytmittää sitä harjoittelua. Eli että meillä on kevyempiä päiviä, niin kuin tänään mulla pyöräilee melkein 4 tuntia. 121 kilsaa, niin pakkohan sinne sitten kevyemmin ottaa sen jälkeen. Ja sitten palautuneena hyvin kovempiin treeneihin
mahdollisiin kisoihin. Kuormitusta tällä tulee, mutta sitä pitää myös poistua. Nyt lepopäiviä olisi hyvä pitää. Tai kevyitä päiviä. Riippuu minkälainen on se urheilutausta. Itsellä on en tiedä 30 vuotta, mutta 95 aloitin aika nollatasosta, niin sen verran tuli liikuntaa. Sitten vielä yksi vinkki, hankkiudu muiden seuraa. Se nostaa motivaatiota, tekee enäämistä hauskempaa. Onko sitten lenkkiä tai vetoja, mihinkä hankit niinku tai hankkiudut semmoisen niinku hyvän porukkaa. Ja hauskaa pitäisi olla. Ei liian vakavaa. Näitä kaikkia itsekin olen miettinyt, kun ikää tulee, että enää ei välttämättä kehity, vaan päinvastoin. Ei tässä ole liian vakavaa tosiaan. Aika nätti tämä kangaslampi. Meinasin dronella tulla tuohon lentää joskus. Tuleenko? Eikä juoksin tästä. Ja drone meni tuolla järven puolella. Toteutuuko se joskus. Mutta hankkinut seuraa. Sitten kilpailut on ihan hyviä. Niihin voi osallistua. Ei tarvitse vakavalla vielä välttämättä. Kun tuossa on tavoitteellinen, niin keskittyy niihin kisan ajan ja yrittää parhaansa. Eikä sitten välttämättä ylianalysoi, jos ei mene niin kuin ajatellut. Sitten yksi vaikka voisi olla, että onkin valmentaja. Hyviä valmentajia on vähän ilmaisia, vielä vähemmän. Moni vielä ottaa rahaa. Tässä on yliopistolla nytkin opiskellut valmennusta ja testaa sitä. Ihan ymmärrettävää. Vielä on tosiaan juoksuvalmentaja. Semmoinen, joka ehkä on itsekin juossut. Juokseminen ei kuitenkaan semmoista ydintiedettä, että pitäisi hifistelemään lähteä. Kohtuu yksinkertaista. Lihaskunto, koordinaatio, niin sut kikkailut on kyllä tärkeitä, mutta pääasiassa lenkillä käynti. Siinä 5 minuuttia mennyt, niin omia ajatuksia valmennuksen juoksun suhteen. Mitä ajatuksia nämä herätti sinussa, YouTube-katsoja? Voit antaa palautetta. Otetaan tätä häkkiä. Joo, tuolla kangaslampi Halsilasta lähdi. Kiersi ja palaan takaisin. On vähän sotkettu tämäkin, mutta kuitenkin näkyy tuossa tuo kangaslammen kierto. Vajaa 2 verran taitaa olla 1 kierros. Mutta niin, jos tykkäsit, niin pistä vaan mielipidettä, kommenttia, keskustellaan juoksusta. Yritän tehdä enempikin videoita, varsin nyt kun on kesälomalla. Tämä ja ensi viikon. Tässä vasta näkyy se kierroskepsi jälkikin tässä kuvassa. Mutta niin, tämmöisiä ajatuksia itsellä valmennus tämmöisistä asioista. Tässä sitten kotia seuraavaksi videon teko. Yhdellä otoksella aikalla tehty tämä video.
alkupiste. Kutakuinkin oli näillä paikkeilla hieras umpeutua. Morjesta. Tämä on 9 minuuttia. Aikalaan sopiva pituus kyllä. Yleensä mulla on 10 minuutin mittaisen YouTube-videot. Olen ajatellut, että sen verran ihmiset ehkä jaksaa katsoa. 20 minuuttia saattaa olla vähän liiankin pitkä jopa. Olisiko toistoa siinä vaiheessa?